Kokkola City. Kokkola in the house. Ylempään, niin saadaan kato aurinko. Oi, Kato sitten se pullo. Kato. Aurinko nousee, pullo on tyhjä. Pakardit loppu. Pakardit. Teelo lisää. Teelo. We want more. Vittu tää on upea. Tää on upea. Ei Elfi, oot sä siellä? Zoomataan Ruotsin maalle. Vittu tää on hyvä. Ei vittu. Ei, mutta litra Bacardia vittu 2 pekkaan, niin on aika paha ja sellainen 16-17 kaljaa per turpa vielä päälle. Niin. Vittu tää. Kato, aurinko nousee. Kello on... Tai laskee. Nyt se nousee, se laski jo vähän aikaa. Kello on... 4:15. Kello on 4:15 ja Kokkola on hiljainen. Lahden pojat pitää edelleen kivaa. Tässä tää menee. Paula Koivuniemi soitteli täällä ja... Paula oli kova ja täällä on sitten jätkät, niin täällä on Shark Area. Näkee, kato, siinä on Shark Area. Pienille lapsille on tää eka viiva. Ja toi kauempi on sitten isoille miehille, jotka pystyy uimaan karkuun. Joo, siinä on Shark Area. Joo. Kato vittu vähän lähti lokkeen. Lokkiparvi, Kokkolan lokkisetti. Mihin ne meni? Tuolla ne menee, mut kyllä ei se kuvaa. Äkkiä. Mennään tonne päähän lisää. Kai vedette päällä vaan kameran päällä. Mennään. Tää on tää Kokkola merialue. Rantaviiva. Tää on pojat se iso meri, mikä on Suomen vieressä. Sitten kaikki turistit sitten, kun YouTubesta kyttäytte tätä videota, niin tää on se meri. Ja tämähän menee YouTube. Niin. Ja YouTubessa pojat nähdään. Perkele. Ja siinä lukee Kokkola in the Lahti. Se on vähän sama kuin se... Mikä tää on? Helvetti. Helvetistä itään. Niin, niinku... kotiteollisuuden biisi Helvetistä itään, niin se on Lahdesta Kokkolaan. Vittu. Lahti in the Kokkola vittu. Lahti-Kokkola väli. Ei se on pitkä matka pojat, että pysykää vaan kotilammella. Ellei halua merta nähdä ja aamuaurinkoa. 4 aika aamulla, kun tinaatte litran Bacardia ja kaljat ja viinat muut päälle, niin ja aamuaurinko näyttää kumman hyvälle. Häikä täällä on perkele. Pilluahan täältä ei saa, että sitä ei kannata Kokkolaa lähteä hakemaan. Kyllä täällä on naista hyvän näköistä, mutta pillua. Joo, ei irtoa. Uija pitäisi takaisin, mutta katsotaan. Huomenna nähdään vittu. Niin. Tai siis tänään. Kato vittu, vähän on isoja kiviä saatu. Vittu, tää on hyvän näköinen paikka. Niin, on ihan helvetin. Aivan mahtava. Niin. Vittu toi on hieno, kun tää aurinko nyt valasee. Kato puolet puista, niin. Tuolla on vittu ihan musta. Ja sitten kotikatsomo, niin meillä on mökki tuolla niityn takana. Meillä on rantamökki, merimökki. Merenrannassa on mökki, vittu. Ei joka jätkä pääse katsomaan. 7 neliöä, missä meitä on 4 karvasta kaveria siellä yrittää ottaa unta, niin tästä paljon pippalot paranee. Mut tällä se uni tulee. Niin, uni tulee kun vetää Bacardia. Se on ympärijuoma. Aivan mahtava. Enempää me ei päästä ellei uida, että kyllä tää alkaa ole. Tänne me vaan tallailtiin tuolta kaiken paskan takaa tuolta. Hetkinen, tuolta me tultiin. Lujaa tultiin. Joo, tultiin. Kunnes Bacardi loppu. nyt. Takas me ei mennä. Ennen kuin lisää. Ja tonne me jatketaan, niin me haetaan lisää Bacardia. Hetkinen, ton metän takana, tuolla. Itse asiassa on tuonempana. Tuolla metän takana. Vielä vähän lisää. No meillä on mökki tossa. Niin, mutta se on suurin piirtein tossa. No vittu, meillä on mökki tuolla ja sitten teillä asuu tuolempana. Se asuu meidän mökistä tonne. Eihän asu vittu kun tonne päin. Se tiekin menee näin. Ei, tonne se teillä vetän on. läpi vittu. No vittu kävellään, katsotaan. Saatana tie menee näin. Ja Steelo asuu tossa. Ja meidän mökki, mehän lähdettiin mökiltäkin jo tonne päin kävelemään. Niin. Ehkä... Se on tämmönen... Niin. Perkele. Täällä on vittu kirja. Zoomit on täysillä. Ei vittu tullut kuin makusuumi. Ei, mut meri on meri. Siinä on ybermeri. Vittu tää on upea. Kiville me ei mennä, koska muuten loppuu videoaika alta eikä. Niin. Se voi olla, että
Pulahetaan vähän meressä. Tulee ruumisauto, saatana. Vittu toi aurinko, toi on upea. Se on ihan helvetin hieno. Tää on upea jätki, tää on upea. Tässä on niinku pojat niinku näkymää. Tällaista ei Lahdesta löydä. No ei. Lahdessa kun lampia. Niin. Niistä jotkut nauttii. Siellä on sitten teille vähäuskoisille niin Ruotsinmaa. Siellä Melkein, mutta siis Siellä sinne kun lähette, niin Ruotsiin pääsette. Perkelee. Siellä on halpaa nuuskaa. Siellä on joo. Sieltä ei ole kaikki hakea. Tää on pojat näkemisen arvoinen juttu. Kaikki iso kiitos niin kuuluu TK:lle. TK järkkäs koko paskan. Kiitos TK. Kiitos TK. TK, mahtava mies, mahtava. Hattua nostetaan, jos on hatut mukana. Niin. Niin, vittu, hatut ylös mies. kyllä TK nyt kiitetään. Nyt Hyvä kiitetään. TK! Oi! Pidetään huoli, että Elfi kuulee Ruotsinmaalle. TK! Oi! Ei siinä, mä lopetan kuvauksen, että mä saan vaimolle vietyä kuvia täältä. Niin. Kiitos ja näkemiin.